Vaikka eletään nykyaikaisessa maailmassa, niin se on sittenkin täynnä myös traagisia yllätyksiä ja on tilanteita, jossa lopulta sittenkin valtio on se, joka meidän niin kuin kaikkien yhteisenä organisaationa, sen pitää olla kykenevä toimimaan ja ottamaan vastuuta. Se on tietyllä tavalla meidän yhteinen operaattori tällaisessa kysymyksessä ja tässä mielessä nämä kansallisvaltioiden rooli ei suinkaan ole ohitse. Ensimmäinen viesti oli aika tavanomainen uutissähke siitä, että on tapahtunut jotain ja tietysti se herätti, mutta ei se vielä kertonut tietysti mittakaavasta mitään. Verraten aikaisessa vaiheessa tajus sen, että siellä todennäköisesti on niillä alueilla myös suomalaisia. Noin vuorokauden kuluessa sitten me päädyttiin siihen valtiosihteeri Risto Volasen kanssa, että tämä otetaan valtioneuvoston tasolle ja pääministerin johtoon. Se, mitä se välittömästi sen onnettomuudessa tapahtui, ne kuolonuhrit tulivat tietysti ensimmäisten tuntien aikana ja sen jälkeen oli kysymys siitä, että miten kyetään toimimaan niin, että loukkaantuneista mahdollisimman harvalle tulisi pysyviä vammoja tai pystyttäisiin välttämään, ettei enää hoitovaiheessa tule lisäuhreja. Ja tämä oli oikeastaan sitä koko viikkoa koskeva suuri kysymys. Finnairin koneen asettaminen tämmöiseksi niin tehostoa vastaavaksi kuljetusvälineeksi. Valtiosihteeri Volanen kertoi, että tämmöinen ajatus on syntynyt. Keskustelimme siitä lyhyesti. Muistaakseni totesin tai tiedostin sen, että en ole varma, riittääkö siinä, kenen valtuudet riittää tähän, minkälaisia vastuukysymyksiä siinä tapahtuu. Et entäs jos sen matkan aikana kuljetuksessa tulee uhreja, kuka niistä vastaa. Ja kyllä sen päätöksen tein tietoisesti siitä, että saattaa olla, että jos huonosti käy, niin joudun valtakunnan oikeuteen. Pääministeri joutuu tällaisissa kriiseissä niin kuin osoittamaan sen kansalaisille, että asiat on hallussa. Tätä johdetaan, tiedetään mitä tehdään. Mutta toisaalta pitää esittää myös empatiaa. Mutta missä se on se oikea raja, että se empatia tulisi valtavan helposti pintaan. Mutta se ei saa sitten häiritä sitä, että syntyisi kuva epävarmasta johtamisesta. Muistan tiedotustilaisuuteen valmistautumisen, jossa myös mahdollisista uhreista puhuttiin ja voi sanoa viranomaistieto ja arvio siitä mahdollisista kuolonuhreista olisi jäänyt muutamaan kymmeneen. Ja sanoin siinä, että en voi mennä sanomaan sellaista julkisuuteen, koska oma käsitykseni oli se, että se saattaa olla 10-kertainen. Ja sitten hain siihen sitten sellaisen muotoilun, joka ikään kuin oli ehkä valmistamassa myös kansalaismielipidettä siihen, että tämä on myös suomalaisten kohdalla, tämä saattaa koskea satoja kuolonuhreja. Suhteessa kansalaisiin ja tiedotusvälineisiin ongelma on se, että esimerkiksi kuolonuhrien osalla voidaan vahvistaa vain se, mikä on virallisesti vahvistettu. Ja yleensä on myös ajatus siitä, että ensin pitää ilmoittaa omaisille ennen kuin edes näitä lukumääriä julkisuuteen kerrotaan. Ja jos tätä periaatetta olisi noudatettu koko ajan, niin olisi syntynyt kyllä kummallinen kuva tästä. Että meillä olisi päivien ajan puhuttu vain muutamista virallisesti kuolleista ja kuitenkin sitten tosiasia oli aivan muuta. Kävin myös sitten Kaolakin Sepuketissa aika pian silloin kun näitä ruumissäkkejä tutkittiin. Niitä oli valtavan paljon siellä ja oli vastaanottamassa joitakin arkkuja surevien omaisten kanssa lentokentällä. Että se voi sanoa niin kuin lohduttavia sanoja ei tarpeeksi pystynyt olemaan. En tiedä kuinka monessa maassa tämä evakuointi otettiin näin kansalliseksi tehtäväksi. Ja tässähän tulee niin kuin tämä kysymys siitä kynnyksestä, että missä vaiheessa ikään kuin se yksilön vastuu omasta matkastaan muuttuukin oman kotimaansa kansalliseksi vastuuksi.
Sitä kynnystä joudutaan aina miettimään tällaisessa tilanteessa, että jokainen lähtee omalla vastuulla matkalle, heillä on matkavakuutukset, joutuvat huolehtimaan matkustamisestaan, että mihin asti tämä ikään kuin oma valtion vastuu kansalaisiinsa toisella puolella maailmaa ulottuu. Alkuvaiheessa oli tietysti jonkin verran hallinnon sisäistä jännitettä siinä, että voiko pääministerikanslia ottaa asian ulkoministeriön konsuliosastolta yhteisen johtoon, mutta se on inhimillistä ja sellaiset jännitteet pitää sietää, mutta se ratkaisu sinällään kyllä tapahtui sitten nopeasti ja uskon, että kun se ratkaisu tehtiin, niin sen jälkeen tämä yhteistyö lähti pyörimään hyvin. Voin vaan kuvitella, että jos olisi suurempia virheitä tapahtunut, niin sitten sitä olisi jälkikäteen kyllä selvitelty erittäin paljon. Että kyllä siinä ilman muuta tiedostin sen, että jos tässä epäonnistutaan, jos tulee kotimaisten pelastustoimien tai ikään kuin myöhästymisen tai organisoinnin takia tulee kuolonuhreja lisää, niin hyvin todennäköisesti poliittinen urani olisi päättynyt siihen.